se, että alussa oli se, että puistoonmenijät mielenosoittajat olivat pääosin ympäristösuojelijoita. Mutta sen jälkeen hallitus on hyökännyt varhaisaamulla kello 5 aikaan. Ja ihmiset tulevat erilaisesta paikasta tukemaan heitä. Koska se oli sitä viimeinen pisara. Jos joku haluaa puolustaa puistoa, heillekin, että hyökätään kaasulla, pommilla ja kaikenlaista väkivaltavallalla. Sen ihmiset sanoivat, että ei nyt enää. Ja sitä varten, että ihmiset, vesitykit on käytetty, pippurissumit on käytetty, vesitykin veteen laitettu myös kolme erilaista kemiallisia jotain pippurukaasu, liukset myös, että suoraan ihmisiä vastaan käytetty. Ja kolmen päivän jatkuneen poliisin hyökkäyksestä oli ihmisellä sitten, että hyvin selkeä viesti oli, että ihmisellä, että he halusivat, että poliisit lopettavat hyökkäykset ja sitten, että he eivät halua, että heidän mielenosoittajat tukahdutetaan sillä tavalla. Ja suuri osa oli myös sitten, että tasavaltalaiset ja Atatürkin kannattajia. Kun Erdoğan sanoi jossain, että Atatürkin kutsui Atatürkiä että juopoksi, vaikka oikea tai ei, mutta ihmiset loukkaantuvat siitä, että kun, koska Atatürk on heillä niitä suuri ihminen ja sitten ei voi sanoa hänelle juopoksi. Ja sitten, että protestit on alkaneet, että 50 eri kaupunkiin ja yli 60 ihmistä eivät ole osallistuneet aikaisin yhteen mihinkään mielenosoituksiin. Ja sitten koko maata, että kesäpuiston tekosyy oli, että ihmiset menevät barrikaadelle teille, mutta kun ajatellaan koko maata ollaan myymässä jättiyrityksellä ja sitten puistoihin rakennetaan että ostoskeskuksia ja sitten luksusasuntoloja ja sitten moottoriteitä tai patoja ja ydinvoimaloita. Ihmiset olivat hyvin hallituksen vastainen.